Lego Studio 2220 Productions 2016. Elikkä tervetuloa kaikki odotukset ja hullut kerhot Lego Studio 2016 uusempaan arvosteluun. Ja arvostelussa tällä hetkellä on näitä suositumpia, mutta ei silti vähäisempi pakkaus, joka tunnetaan myöskin nimeltä pelissä nimeltä Battlefront, mutta tosi sanoin Battlefront uusin on aika. Ei ole samanlaista kuin Battlefront 2, mutta ihan pelottava peli loppupeleissä. Mutta siis loppupeleissä arvostelussa tulee olemaan nytten Rebel Alliance. Battleback, Rebel Alliance Battleback, ei ollut Trooper Battleback, Rebel Alliance Battleback. Mä en ihan nyt, ihan, vaikka mä tätä ihan sikasiisti pakkaus, mä myönnän ihan sen, että mä niinku itse tinkkaan tästä paketista ihan sikapaljon, koska tää on nyt niinku, tai siis tää on nyt Battlebackkejä, mitkä pakko on kerätä, jos ne on ihan sikasiisteja. Mä keräsin nyt nämä kaikki Battlebackit, koska anteeksi, mun hiukset ovat vähän ärsyttävät, koska ne menee kuin eteen, jota mä en halua. Nyt siis niinku tää on ihan sikasiisti tää mun uusin Battlebackki. Elikkä mulla niinku on nyt on Resistance ja sit mut löytyy Galakti. Mulla jäi se mun First Order Battleback jäi himaan. Niin mulla on niinku on nämä kolme Battlebackia. Mut siis me jäimme siis vanha kunnon. No ei tipu mihinkään. Mä näin. Mut siis me jäimme siis nyt siis tähän, eli ikä on 6-12 vuotta, sarjanumero on 75133. Ja takakannella löytyy nämä detailings, eli mitä löytyy, eli se löytyy jetpackit, aseet, nostabit, löytyy se mitä pystyy tekemään, se pystyy ampuu ja se pystyy kääntämään tuota turrettia. Ei sitä osu enempää olla oikein ja tälleen. Mutta me lähdemme nyt siis tähän itse tuotteeseen ja me aloitamme vaikka esimerkiksi tällä Rebel Trooperilla. Vaikka ensimmäisestä tällä Rebel Trooperilla vaikka esimerkiksi. Elikkä siis Rebel Trooper. Sillä on backpack, ihan sikasiisti tämmönen aseammus, niinku hyvä. Jalat on ihan sikasiistit. Naama on aika makee. Tää itse asiassa tää naama, niin tää itse asiassa tiedetään tosta Old Republic Class Starfighterista. Ihan sikasiisti sinänsä, tää on ihan sikasiisti tila. Perushattu, jossa on toi HOT-tyylinen hattu. Perus. Ei oo kahta nämä puolta tällä. Joten mä pidän ihan sikasiisti siis. Itse en perusta kapinaisia vastaan Imperiumi, koska mä en sitä perusta. Mut silti ihan sikasiisti. Sit tulee toinen kapinallinen, jolla on ihan sikasiisti naama, jos te huomaatte, varmaan, joo, kuten voin alkaa sanoa. Joo, kato, saan luvattu, ei ole. Saanko sen lupavasti suunnittu? Saan. No niin, pystytään. No niin. Eli tollanen. Ja no, kypärä taas. Sitten taas
takapäkki tässä on tollanen ja etupäkki vähän erilaisempi. Ja jaloista noin. Jaloista noin ja sitten takapäkki noin. Ja etupäkki noin. Tolle. Ja noin on noin perusaseet. Sitä kyllä se vihaan vaan niitä mut. Jos Paleko-yhtiö jossain vaiheessa tekee ne uudet vanhat legendaariset aseet takas, niin mä voisin. Sitten tulee vähän erilaisempi, siis tää naama on erilaisempi. Ja tällä on noista osapalveluiden ammus luotiin vielä kuin tuolla trooperilla vaan ja takapäkki ja jalkaprintit on aika makeet kasvot vielä. Eli tää on niinku vähän niinku peinen naama, vähän niinku joo. Mut itte en näistä niin perusteita, mä en vaan näitä kierään. Mut tosi sanoen näistä tulee kyllä itse asiassa pari mokkia, kun tota nousee tota nää assanit nousee vähän ylemmäs ja ne joutuu ottaa mittaa ton elittijoukkueen kanssa ja joo, kun te huomaatte, niin mulla on peruskivistä pullo kantaas. Sitten viimeisin minifiguri on tämä. Oi jumma, mä sain vihdoinkin tämän erilaisen alienpään takas. Ja tää ruumis on vähän jo erilaisempi kuin yleensä näin ruumis on. Ja tossa näkyy jalat. Wow. Tipputyyppi. Näette se jalat. Näette varmaan. Ja takapäkki näkyy tollasena. Mut joo, siinä siis on mun minifiguurit, eli ne minifiguurit, sä pystyt keräämään sen perus basic armeijan noiden avulla. Sä kerät noita vaan liikaa, niin sulla on basic armeija. Suomessa se on melkein mahdotonta, mutta jos sä haluat kuluttaa sun rahoja, 14 euroa haluat kuluttaa, niin ja kyllä minä kulutan, älkää huoliko. Mä en hommata itse asiassa kun tulee mieleen, niin mä hommaan vaan kahta battlebackia enemmän kuin pitää. Mä hommaan Galactic Empire battleback ja sit mä hommaan First Order Troopers battleback. Mä hommaan niitä kahta ainoastaan vaan, koska niissä saa klooneja. Mut siis, siinä oli mun minifiguurit ja no, ihan pieni hetki, jos tää näyttää mun noin, mä saan mut kukaan tonne taakse kysymään noin. Sitten mä lähetään mun speederiin, elikkä siis tää on mun, monen speederi tää nyt on, jos tää on 20-30 speederi, mun on tehnyt liikaa. Periaatteessa ihan sikasikaa hyvä juttu, kun mun on tehnyt paljon, koska oikeesti mä niinku tuun käyttämään näitä spireitä ja tälleen tai ihan sika siisti spire mun mielestä. Siis tää on niin tämmönen yksinkertainen, tää on vähän niinku tän Estran speeder bike. Tää on niinku siitä tehty tää bruskee-versio vaan. Tähän on tehty vaan vähän toisenlaisempaa. Tää tykki pystyy liikkuu ja tää pystyy liikkuu ympäri. Tykki on perus basic tollunen ja sitten tohon ajettu tollanen merkki, jos te näette ton merkin. Näette varmaan, joo. Se on lisätty tohon jo. Sitten täällä takana pystyy istuu yksi tyyppi ja no edessä yksi ja tälleen. Ja
tuolla on yksi tommonen pitkä stappi, jolla pystyy ampuu takaisin puhille. Ei ole mikään uusi, mutta ihan sikasiisti keksintö. No mulla on niinku siinä niinku mun 4 battle packia on mulla nyt niinku. Mä oon tehdä niinku analyysin mun kaikki niinku battle packeista ja videot tulee aika paljon. Mut joo. Tässä on ehkä siinä, en tiedä. Olisiko se siinä? Varmaan se olisi siinä. No näytetään vielä tää takakansi. Ehkä voi. Se on ihan upea pakko. Se ei voi sanoa, että se nyt mikään paskaan päästä. Jos ne ihan kiva noi regulaarit mustat pistoolit takas, niin olisi ihan bueno, koska mä en oo suunnista tästä edes mikään pidä. Ei oo mitään kaunista, mutta menettelee. Mut siis se on mun arvostelu. Ai niin, hei, ja muistakaa siis supata ja laittakaa kommenttia videon alaluukkuun ja muistakaa tykätä videot, että mä voin jatkaa näitä muupeita videoita. Kiitos. Sinä ei ollut tainnut olla mitään muuta. Sori, kun silmät ovat vähän kiinni, mä olen nukkunut. Ja Lego Studio 2220 Rebel Alliance Battle Pack -arvostelu on valmis. Mä kiittän ja kuittaan teitä. Ja ei kun seuraavaan videoon.